loppu luotokadolle! Jos te haluatte elinkelpoisen planeetan, niin näyttäkää teidän tuska ja raivo! Antaa helvetti, että toiset tekee töitä! Ei niitä oikeita keinoja tunnu oikein olevan, että tässä niin kriisitilanteessa tarvitaan vaan kaikki keinot, mitä on käyttävissä ja mistä on jotain näyttöä, että ne saattaa toimia. Eihän meillä tilanne ole ollenkaan semmoisella uralla, että täällä voidaan varmistua siitä, että ihmiset voi täällä pallolla elää. Et kun tarvittavia toimia ei tehdä, niin meidän tehtävä on olla sanomassa, että tämä ei käy. Se mikä siinä on, että ihmiset ei hippaa ja miksi me joudutaan tehdä tätä.